puiston luoja Veijo Rönkkönen aloitti patsaiden teon. Ensimmäiset kokeilut 60-luvun puolivälissä. Ja sitten ehkä laajamittaisemmin niin 70-luvun alkua ja puoliväliä. Ja hän teki ihan kuolemaansa saakka vuoteen 2010. Tai 2009 kesä oli viimeinen, kun hän teki näitä. Onko Rönkkösen tyyli muuttunut vuosien saatossa? Se, en tiedä tyyli, mutta tekniikka on ainakin hienostunut. Ja hän teki viimeksi tämmöisiä lapsipatsaita, joissa on äärimmäisen niin kuin vaikeita muotoja tehdä betonista. Ainakin henkilökohtaisesti ihailen ihan sitä niin kuin ammattitaitoa, miten hän on saanut betonin taipumaan niin sanotusti. Eli kaikki on käsin muovattu? Kaikki on käsin muovattu ja näissä ei ole semmoisia valuosia. Eli hän on kasvattanut näitä patsaita semmoisella slammaustekniikalla pikkuhiljaa. Se on äärimmäisen hidas tekniikka myös. Mutta patsaita on syntynyt noin parikymmentä per kesä. Minkä takia noiden patsaiden hampaat näyttää niin aidoilta? Juttuna pitäisi kertoa, että ne on edellisten vierailijoiden hampaita, mutta tosiaan osittain se pitää paikkansa, ne on nimittäin oikeita tekohampaita, joita Veijo sai etenkin 70-luvulla lahjoituksena vierailijoilta. Mikä sinua itseäsi kiehtoo näissä Rönkkösen patsaissa? No, kyllä yksi on tietysti se, että niin kun, tässä paikassa näkyy yhden ihmisen niin kun elämä ja tavallaan niin kuin hänen elämän tehtävänsä. Ja sitten kunnioitan suuresti sitä, että miten hän oli niin kuin jaksanut vuodesta toiseen tehdä tällä hitaalla tekniikalla niin kuin näitä töitä. Esimerkiksi tuolla joogapuistossa tai joogatarhassa, jossa on 255 eri asanaa, niin hän teki sitä 20 vuoden ajan. Ja henkilökohtaisesti, kun pinna kestää niin kun tehdä jotain asioita muutaman vuoden, niin aika suuri kunnioitus siinä Veijoa kohtaan. Osaatko arvella, että mikä Rönkköstä on inspiroinut? No, joogatarhasta tiedän sen verran, että hän on sanonut, että se on hänen nuoren ruumiinsa monumentti. Eli koska hän joogasi ja harrasti urheilua, niin tavallaan niin kuin se on ollut yksi. Ja esimerkiksi se joogatarha on syntynyt niin, että samalla kun hän on opetellut itse jooga-asanoita, niin hän on tehnyt siitä patsaan. Mutta osittain nämä puiston haamot on arvotuksia. Puhutaan, että täältä löytyy irvikuvia esimerkiksi kyläläisistä ja jostain esimerkiksi Simpeleen paperitehtaan työläisistä. Veijo oli töissä Simpeleen paperitehtaalla massamiehenä. Niin. Mutta sitten yksi monet kysyy sitä, että mistä täällä on semmoisia vierasperäisiä hahmoja, itämaisia hahmoja, että mistä ne on tullut, että matkusteliko hän paljon. Hän ei käynyt kuulemma Lappeenrantaa pidemmällä, mutta ilmeisesti luki ja seurasi maailmanmenoa aika paljon. Että. Mikä on oma suosikki teoksi? Jänispoika. Se on helppo vastaus. Se on semmoinen, itse kutsun sitä humaaniksi teokseksi. Nuori poika, joka pitää ilmeisesti haavoittunutta jänistä sylissä. Mun mielestä se, ainakin mulle se kuvaa jotenkin sitä ehkä Veijon, luultavasti hänen ajatusmaailmaa, että eläimistä ja luonnosta pitää huolta. No, yhdysvaltalainen matkailulehti listasi viime vuonna tämän patsaspuiston maailman karmivimpien matkakohteiden joukkoon. Miten se näkyy täällä? Kyllä se näkyy
heti seuraavalla viikolla niin vierailijoiden lisääntyneenä määränä ja just semmoisten, että he tuli ja sanoivatkin tulleensa sen lehtijutun takia. Ja en tiedä, ehkä se, sen takia viime vuonna oli se ennätyksellinen 50 000 kävijän, tai arviolta 50 000 kävijän matkailijamäärä tässä puistossa.